Missä työssä voi tienata yli 1 000 euroa kuukaudessa, 1,5 tunnilla-tunnilla päivässä, ilman mitään aiempaa työkokemusta, mitä voi tehdä mistä päin maailmaa tahansa, vaikka poistumatta kotoa? Mun nimi on Mikael. Jos katsot tältä kanavalta ainoastaan yhden videon, niin se kannattaa olla tää, koska tässä videossa tuodaan yhteen kaikki tieto siitä, mitä vaaditaan, että vedonlyönnistä voidaan tehdä sijoittamista. Ihan aluksi me avataan tilit muutamalle eri vedonlyöntisivustolle. Alussa on hyvä olla tili 2-4 eri sivustolle. Kun me ollaan avattu tilit, toinen askel on, me päätetään meidän vedonlyöntikassa. Ja tämä vedonlyöntikassa kannattaa olla sellainen, että me ei tarvita sitä rahaa seuraavaan muutamaan kuukauteen. Ja kun me ollaan päätty kassa, meidän kassan suuruus, niin me jaetaan tämä kassa näille sivustoille, mitkä me äsken avattiin. Kolmanneksi, me hankitaan lisenssi Rebel Bettingiltä, eli tämän videon descriptionista löytyy linkki. Kun sitä linkkiä klikkaa, avautuu tämän näköinen näkymä. Ja kun me vähän scrollataan tätä sivua alaspäin, niin me nähdään kaksi eri vaihtoehtoa, kaksi eri lisenssivaihtoehtoa. Meillä on starter-lisenssi ja sitten meillä on pro-lisenssi. Starter-lisenssi on hyvä, kun me aloitetaan, kun me ollaan uusia arvopetsaamisen parissa. Eli jos meidän kassa on alle 1500 euroa, niin käy järkeen käyttää starter-lisenssiä. Ja sitten, kun meidän kassa kasvaa, niin käy hyvin järkeen päivittää se pro-lisenssiin. Pro-lisenssi, siinä me saadaan yli 7% arvopetsit käyttöön. Ja jos me alusta asti halutaan maksimoida meidän tuottoja, niin silloin meidän kannattaa ottaa käyttöön pro-lisenssi. Neljänneksi me aloitetaan. Eli sen jälkeen, kun me ollaan hankittu lisenssi, niin meille avautuu tämän näköinen näkymä. Vasemmalla me nähdään arvopetsit, eli ylikertoimelliset kohteet. Ja kun me scrollataan tämän sivun alas, niin täältä option-kohdasta me päästään päättämään, että mitkä sivustot meille näkyy. Eli kaikki ne vedonlyöntisivustot, mitä täältä valikosta löytyy, on käytössä. Ja mitä enemmän, niin sen parempi. Eli mitä enemmän meillä on käytössä vedonlyöntisivustoja, sitä enemmän me tullaan tekemään myös rahaa. Alus tosissaan on hyvä keskittää se meidän kassa 2-4 sivustoon. Ja sitten kun meidän kassa kasvaa, niin voidaan ottaa lisää sivustoja mukaan ja tehdä entistä enemmän tuottoa. Nämä kolme sivustoa on usein ollut suomalaiset tosi tuottavia, eli 10bet, bet365, Unibet. Näillä kolmella on aika hyvä lähteä liikkeelle, jos sitä ikinä ei ole tehnyt. Viidenneksi me jatketaan ylikertoimin panostamista. Eli tässä ei pääse rikastumaan nopeasti. Kaikki mitä me saadaan on päivittäisiä pieniä voittoja. Eli keskimäärin ylikertoimen määrä on noin 3,5%. Eli siis jokaista panostettua 100 euroa kohden noin 103,5 euroa tulee meille palautumaan. Meidän pitää pystyä suhtautumaan tähän pitkäjänteisesti. Eli näillä viidellä askeleilla me voidaan muuttaa vedonlyönti häviävästä uhkapelaamisesta voittavaksi sijoittamiseksi. Jos tulee mitään kysyttävää, kommenttia saa laittaa, mut voi lisätä Discordissa. Ja suosittelen liittyä meidän Discord-ryhmään, missä nyt tällä hetkellä noin 300 suomalaista ihmistä jakaa tuloksiaan, auttaa toisiaan arvopetsaamisessa ja muutenkin jakaa hyödyllistä tietoa. Kiitos, että otit tämän ajan omasta päivästä katsoa tämän videon. Ja nähdään taas seuraavassa videossa.